Eräs Suomen itsenäisyyden kahden ensimmäisen vuosikymmenen huomattavimmista pappisrunoilijoista, jos näin voidaan sanoa, oli kirkkoherra Väinö Havas. Hän oli syntynyt elokuussa 1898 Lempäälässä, siis Tampereen etelänaapurissa Pirkanmaalla, ja hän sitten kuoli jatkosodan alkuvaiheessa elokuun 21. päivänä 1941 Suojärvellä, siis Laatokon Karjalassa, aivan sen vanhan rajan tuntumassa. Paitsi kirkkoherrana ja runoilijana, hän vaikutti myös elämänsä kaksi viimeistä vuotta kokoomuksen kansanedustajana. Ja toistaiseksi hän on ainoa Suomen kansanedustaja, joka on kaatunut rintamalla, vaikka sitten tietysti sotaoloissa tai muissa levottomuuksissa muitakin kansanedustajia on kaatunut Suomen tämän sisällissodan jälkeen. Hänen vanhempansa Oskar Öhrling ja Augusta Böhrling toimivat Kirkonkylän kansankoulun opettajina Lempäälässä. He myös toimivat aktiivisesti muun muassa raittius- ja nuorisoseuroissa, jotka sitten olivat myöskin heidän lapsilleen tärkeitä. Vuonna 1906 perhe suomisi nimensä Havakseksi, koska koulun lähellä sijaitsi tuttu kalapaikka Havaslahti. Väinö Havaksen nuorempi veli seurasi isänsä ja äitinsä jalanjälkiä, kouluttautui myös kansakoulun opettajaksi, tosin kuten veljensä toimi myös runoilijana. Hän oli Eero Havas, ja sitten Väinö Havaksen sisar kutsui tai koki kutsua evankeliumin työhön, ja hän sitten toimi lähetystyössä. Hän oli Aili Havas. Vuonna 1921 Väinö Havas vihittiin papiksi, ja hän avioitui pian sen jälkeen Saimi Kauhasen kanssa. He olivat tavanneet Aunuksen eli Itä-Karjalan retkellä, siis heimosodan Melskeissä, ja Saimi Kauhanen kuului Lottasvärd-järjestöön. Heille syntyi peräti 10 lasta. Ensin Havas toimi sotilaspastorina Lappeenrannassa ja Oulussa, sitten Rovaniemellä ja Kittilässä vuosina 1921-1927. Ja elämänsä loppuvuodet Merijärven kirkkoherrana 1927-1935 ja sitten viimeiset 6 vuotta Kivijärven kirkkoherrana Keski-Suomessa vuosina 1935-1941. 1920-luvulla hän siirtyi ensin tähän leestadiolaiseen uusheräykseen ja sen vuosikymmenen lopulla vanhoillisleestadiolaisuuteen. Vuosina 1925-1926 hän saarnasi Yhdysvalloissa ja 1930-luvulla kirkollisten tai papillisten tehtäviensä lisäksi hän toimitti vanhoillisleestadiolaisten lasten Sionia ja Sionin lähetyslehteä. Hän kirjoitti useita hengellisiä isänmaallisia runoja ja kirjoja. 4 hänen runoistaan on edelleen virsikirjassa, Kun tunnon taakan alla, virsi 291, Maan ja taivaan luojan, virsi 344, Oi armahda Kristus, niin kaita on tie, virsi 438, ja On kaunis synnyin maamme, virsi 574. Vanhoillisleestadiolaisten Sionin laulut laulukirjaan on otettu 12 hänen sävellettyä runoaan. Joululauluista erityisesti hänen runoilemansa Oi saavu suuri rauhanjuhla on saanut suosiota
Sen on säveltänyt Taneli Kuusisto ja siitä on kahdetkin eri sanat. Ensimmäiset, siis alkuperäiset, ehkä olivat sitten liian sotaisat, niitä on lievennetty. Eli näillä lievennetyillä sanoilla sen on levittänyt esimerkiksi kuuluisa suomalainen tenori Mauno Kuusisto. Jaakko Linjama on säveltänyt toisen kirkkoherra Havaksen joulurunon. He lauloivat Voittoa taivaan, jota sitäkin on laulettu paljon. Hän myös runoili häälaulun Anna sä Herra nyt siunaus taivaan. Isänmaallinen tai kristillis-isänmaallinen runo Testamentti pojalleni, joka alkaa sanoilla tänä aamuna poikani lähden kohti tuskien rintamaa, ja jonka aikoinaan sävelsi Sulho Ranta, on myöskin aikoinaan laulettu paljon. Isänmaallisena miehenä hän osallistui Suomen sisällissotaan vapaaehtoisena, sitten Viron itsenäisyyssotaan ja samoin tähän Aunuksen eli Itä-Karjalan sotaan, jonka tarkoituksena oli liittää Itä-Karjala Suomeen, mikä hanke sitten ei toteutunut. Hän osallistui myös talvisotaan. Hän olisi voinut saada vapautuksen siitä sodasta, koska oli jo kansanedustajana toiminut. Hänet oli valittu kokoomuksen listoilta eduskuntaan heinäkuussa 1939. Ja samoin hän sitten vapaaehtoisena lähti kesäkuun loppupuolella 1941 jatkosotaan. Sotilasarvontaan hän oli reservin kapteeni ja toimi komppanian päällikkönä jo näissä heimosodissa. Vaikka hän kannatti Suur-Suomi-aatetta, jonka mukaan Suomeen pitäisi liittää ainakin Itä-Karjala, hän kuitenkin varoi liittymästä äärioikeistoon. Hän siis vältti sekä isänmaallista kansanliikettä että tätä akateemista Karjala-seuraa, jossa molemmissa toimi useita pappeja, huomattavimpina heistä kirkkoherra Kaarlo Kares ja pastori Elias Simo Joki. Hän oli presidentin valitsijamiehenä vuosina 1931 ja 1937. Talvisodassa hän oli yksi kolmesta vapaaehtoisena rintamalla lähteneistä kansanedustajista, Heikki Niskanen ja Paavo Susitaivaalla menivät sinne myös. Ja hän tosiaan kaatui 21. elokuuta 1941 Suojärven Suvilahdella ollessaan pysäyttämässä neuvostoliittolaista hyökkäysvaunua. Jääkärirykmentti 50 tai jalkaväkirykmentti 50 kuudennen komppanian päällikkönä. Hänen ruumiinsa sitten haudettiin kotiin tai kotikuntaan Kivijärvelle. Vuonna 1943 kirjailija Martta Haatanen julkaisi romaanin Kirkastettu sydän, jonka pohjalta Ilmari Unho teki samannimisen elokuvan. Ja sekä kirja että siitä tehty elokuva pohjautuivat aika vahvasti Väinö Havaksen henkilöhistoriaan ja elämään. Hän julkaisi seuraavat tai kirjoitti seuraavat kirjat. Lestadiolaisuuden historia pääpiirteissä on julkaistu Oulussa vuonna 1927. Kristityn kodin aapinen julkaistu vuonna 1930. Ja sitten hänen kuolemansa jälkeen julkaistut teokset Vartion vaihto runoja ja julkaissut kirjapaja Helsingissä vuonna 1944. Hän uskoi meille sovituksen sanan, julkaistu vuonna 1946. Joulusta jouluun Suomen kotien lukukirja, julkaistu vuonna 1953. Ja sitten Mirjami Kallio ja Paulo Rusava Suomen rauhan yhdistysten keskusliitosta julkaisi hänen elämänsä tai julkaisivat tai toimittivat hänen elämänsä pohjautuvan CD-levyn Jumalan kalamies, joka julkaistiin vuonna 1998.